Lindtman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Tervetuloa jälleen Radio Dayn aalloille kuuntelemaan Ex-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja minä olen Ali Niemelä. Ja nyt meillä on taas täällä välillä harvinaista naisvieraita, tai itse asiassa vieras Sari Karola Lahesta. Joo. Kyllä. Tervetuloa. 4,5 vuotta tullut uskossa. Joo, 4,5 vuotta. Missä sä tulit uskoon? Väksyhellun tai temppelillä varsinaisesti. No niin. Okay. Niin sä sanoit, että sä oot Väksystä, niin kuin, mutta sit voi sanoa niin kuin Lahesta. No kumpi se nyt sit on? No Väksyssä mä asun tällä hetkellä, mutta lahtalainen mä aina olen. Joo. Meillä oli yhteisiä tuttujakin sieltä Lahdesta, oli tuossa juteltiin. Niin on joo. Tai näitä entisiä jengiläisiä. Sä oot pyörinyt mukana kuvioissa. Joo, 12-vuotiaasta asti. Voi. Mm. Ja sä kävit sit välillä Hämeenlinnassa. Joo, siellä pyörähdin semmoisen 17,5 vuotta yhteensä. Se on naiselle aika pitkä aika. No se miehellekin. Niin. Meillä on yhteinen tuttu Ella, puhuttiin tuossa. Joo, ollaan oltu naapureina usein. Selleissä. Me Ella ajateltiin pyytää, kato kans tähän, kunhan nyt keretään. Niin. Ellalle paljon. Terveisiä vaan Ellalle. Terveisiä Ellalle, sua pyydetään mukaan tähän sitten, kunhan keretään. Joo. Joo, no mites mistäs kaikesta se Jeesus nyt sitten Sarin vapautti? Kaikesta, ainakin pahasta ja niin. Vapautti siitä pahasta olosta, rikoksista. Mm. No ennen kaikkea tietenkin huumausaineista. Niin, niin. Kaikki poistui niin kuin yhdeltä kertaa. Ei ollut vierotusoireet, ei mitään. No. Ihan kerta kaikkea. Menikö hitaita vai nopeita vai vähän kaikkea? Vähän kaikkea. Joo. Mä tiedän, kun mä näin kerran dokumentissa, kun 20-vuotias nainen, niin sillä oli silmät sokeutumassa, kun se oli niin paljon kato supua ränniä, että silmät kalkkiutui hiusoon, että se ei nähnyt kuin mitään. Niin mullakin meni näköinen. Älä. Joo. Paraniko se sitten, kun lopetti? No ei varsinaisesti. Aha. Niin siinä supussa kato, kun se näyttää sidosta aineita, mitä kalkkia tuolla, ne kertyy tuonne kato. Joo. Paha. On pitkä matka. Sä oot tehnyt sitten paljon pahaakin, kun tuommoista takkua on tullut. Joo, väkivaltarikoksia kaikki. Kaikki on väkivalta. Tapon yritystä, törkeitä pahoinpitelyjä. Joo. Mutta nehän on niinku oire vaan siitä semmoisesta, kun niinku, ethän sä varmaan luonteeltaista ja sillä niinku mustakin joku voisi sanoa, että mitä sä puhut, kun etten mä oon väkivaltainen. Eihän niinku, ja säkään varmaan niinku väkivaltainen luonteellas. En olekaan, en. Mutta niin kuin se stressi tai se elämä, semmoinen huono elämä, se aiheuttaa sitten tommosia tilanteita. Se aiheuttaa. Ja sitten ei ole, kun on lapsesta asti, kun olin tottunut selviämään väkivallalla kaikesta, niin mä käytin sitä sitten myös aikuisenakin, että mä selvisin ja sain sen, mitä halusin. Just niin. Niin. No, mikäs se sulle toi tavallaan sen, että Jeesus voisi olla tämä juttu vapauteen kaikesta? No, se juttu lähti niin hassusti ensin, että mä rupesin ällöttää itteeni, se jatkuva vetäminen. Joo. Ja sitten mä olin Väksy helluntaitemppelin yhteydessä on rivitalo, josta mä muuten itse asun nykyään kanssa. Mutta siinä oli alakerrassa sellainen paikka, missä me oltiin douppaamassa. Ja mä en tiedä, mikä mulla tuli. Mä olin koko ajan kartellut siis sitä. Mä menin mettiä pitkin sinne ja kartelin sitä helluntaitemppeliä. Ja sitten siellä oli ruokajako. Ja mulla tuli joku yhtäkkiä, mä kuulin niin kuin äänen, että mun on mentävä sinne. Että nyt mene sinne. Ja mä ajattelin, että millä mä voin mennä sinne, että siellä on yksi kaalea nainen, kenen kanssa mulla on kauhea riita, mä en voi mennä, mä en kehtaa mennä. Mutta silti mulla tuli sellainen, että mun on pakko mennä. Okei. Okay. Mä menin sinne, sitten rouva oli sattu olemaan just melkein siinä ovella ja mä menin ja mä sanoin sille kaaleen rouvalle, että saanko mä anteeksi, että et kaikki asioita, mitä minä ja mun perhe on aiheuttanut niin kuin tälle naiselle.
niin se sanoi mulle, että saat anteeksi, ja se rukoili mun puolesta ja sanoi, että oon siunattu. No silloin mulla pärähti kyyneleet, ja voitte uskoa, että mä en varmasti ole aikaisemmin niin kuin juurikaan tihurtanut. Siinä tuli monen vuoden kyynelet. Joo, ja sitten siinä sattukin yhtäkkiä paikalle, sattui sitten meidän pastori Mielonen. Ja, ja me sovittiin sen kanssa, että me nähdään seuraavana päivänä mun luona. Niin kuin sitten tapahtuikin, ja sitten siinä meidän olohuoneen pöydän ääressä me rukoiltiin mun puolesta ja mä sain synnit anteeksi, menin polvilleni ja sitten tapahtui jotain ihan mieletöntä, mitä mä en voi selittää, mä en voi sanoa, mitä siinä tapahtui. Kevenikö olo? Todellakin. Kaikki lähti niin kertalle. On kova juttu. Joo. Siis oikeasti se oli ihan mieletöntä, mikä vapaus tuli. Kaikki se tuska, kipu ja katkeruus, viha, mitä ikinä voi olla. Vuosikymmeniä, niin kuin yli 40 vuotta ollut sisällä, niin ne hävisi kaikki. Tuli sananneläkin. No tuli. Rukouksen halusi. Joo. Sitten siinä tapahtui kaikki ihmeellistä, että siinä sitten kun mä leijailin sen päivän ja menin illalla nukkuun ja mä ajattelin, että niin mitähän mä mahan nukkuun. Ja, no mä nukahdin ja sitten mä nukuin tosi hyvin. Mä heräsin aamulla ja mä ajattelin, hetkinen, mitäs tässä nyt on oikein tapahtunut? Et, mä oon nukkunut ilman lääkkeitä. Et kun mä lapsesta asti mulla on diagnosoitu vaikea unihäiriö, ja mä söin 9 eri unilääkettä. Välillä kävin keskussairaalassakin nukkumassa ihan siis tiputuksessa. Ihan tosi. Joo, ja niin tietysti mä käytin niitä lääkkeitä välillä, mä väärinkin tunnustan, mutta mä tajusin aamulla, että ei vitsi, mä en ottanut yhtään lääkettä. Ja mä en ole sen jälkeen ottanut ainuttakaan lääkettä. Mä en syö mitään lääkkeitä. Ja nukut hyvin. Joo, nukun hyvin. Ei tullut mitään vieroitusoireet huumeista. Ei, siis ihan jotain käsittää. Alja pitää sen verran selittää, kun sä et aina tajua kaikkea, niin kyyneleet, niin ei ole kyyneleet, käärmeen liikkeet, vaan niin ne vaan mitkä tulee silmistä. Krokotiilin kyyneleet. Kyyneleet. On kyllä valtava todis. Niin, ihan. Se on. Kerta kaikkiaan. Se on jokaisen kohdalla yhtä hienoa. Ihan kerralla, että siis se, tämä pitäisi tapahtua jokaiselle sun lahtelaisen kaverille, eikö? Todella. Terveisiä sinne Lahteen. Joo, terveisiä ja olen rukoillut teidän kaikkien puolesta. Lopettakaa pahan tekoa, menkää niin, polville ne herrat. Kyllä, juuri näin. Tämä on varmaan aika tunnettu tapaus. No miten ne on nyt sitten ottanut tämän uuden sarin vastaan siellä? No se siinä onkin aika hämmästyttävää, kun sanoin, niin siis ennähän se oli silleen, että kun mä kävelin kadulla, niin väki meni puolelle. Toiselle puolelle katua. Niin. Ja niin nykyään se on ihan päinvastoin, että ne tulee juttelee ihan mun kanssa ja kertoo elämästä ja miten sul menee. Ja siis täytyy sanoa, että hyvin on otettu vastaan. Et ehkä se oli niillekin hyvä, että mä en ole siellä hakkaamassa ihmisiä. Että kaikkia mut tuntee. Ja saatko sä itse siipeäsi koskaan? Niin kuin fyysisesti. Tuliko? En vissiin. No, mun saat olla kova kimmaisesti. Tässä Lahden poliisi. Ootko välit laittanut kuntoon? Ootko sinun kättä päälle, että homma kohi? Ei, en mä päälle. Siellä kyllä käy kauheasti kättelemässä edelleenkään, mutta anteeksi olet antanut ja onko sovittu? Joo, siis on useita, siis on, no Väksyssä on useita uskovia poliiseja ollut aina. Ja toki no, on tavannut. Sano on kiirinyt sitten. On kiirinyt ja täytyy sanoa. Se on näkynyt laitoksella nämä vuosia, niin kyllä ne ymmärtää. Niin, kyllä ylikonstaapeli sanoi mulle, että ei olisi ikinä uskottu, että kyllä se niin hankala tapaus oli, että niin kuin siunasi mua siinä sitten ja sanoi, että hieno homma. No niin. Mutta että oli ne puhunut tosiaan, että ei ikinä, että se on sitten viimeinen, joka lopettaa. Kova juttu. Kyllä. Mä oon tosi iloinen. Niin mäkin. Varmaan kaikki kuulijat. Kyllä. Tätä kuuntelee aika moni. Kaikki on mahdollista. Mitä oikeasti sä sanoisit vangeille, kun siellä kuunnellaan? Linnassa. Et kaikki on mahdollista, älkää luovuttako ihan oikeasti. Ja kyllä se kantaa se rukous. Mä rukoilin joskus, mä olin pitkään lain putkalla kopissa, kun muut vankilat ei ottanut mua vastaan, niin mä rukoilin siellä ja mä uskon, että silläkin oli joku merkitys tähän päivään. Niin ne väittää, että, tai väitetään, että kaikki rukous kuullaan. Mutta se on sitten eri asia, miten Jumala toimii. Niin. Kun se ei aina, Jumalan tahto ei välttämättä ole aina sama kuin meidän ihmistä. Niin ei mutta ole. Jumalan tahto lopulta kuitenkin on se, mikä toteutuu.
kumminkin sinne joku sinne siemen jää. Mäkin kävin linnassa hengellisissä tilaisuuksissa ja niissä kantsii käydä. Että. Niin sitten aina jotain. Se on prosessi. Tunnetko se päättyi sinne, väksyn sit siihen päivään. Tunnetko sä tämän puukokuningattaren Janete? Mä tunnen. Sekin on nykyään uskossa, tietysti. Onko? En tiedä. On, Janette on uskossa. Eikö senkin voisi pyytää, että ne ohjelmat? Katsotaan nyt, mutta se tuolla Facebookissa pitää yhteyttä. Ja se on mun kaverin kanssa naimisissa pitkään, mutta ne on eronnut. Mutta Janette on kuitenkin uskossa. Joo. Aika paljon on tullut heille. Niin. Ne, siis ketkä saa elämän tarpeeksi, että tulee. Niin. Mäkin tulin 42-vuotiaana yleensä tuommoisella elämäntyylillä kuin mullakin, niin ei elä niin vanhaksi. Aivan. Niin, sama juttu. Mä tulin vielä vanhempana ja mä oon kiukutellut Jumalalle joskus, että miksei aikaisemmin. 6-vuotiaana. Niin, että niin. No vaikka 6 silloin, kun aloitin tupakan polton, niin silloin jo olisi tehnyt. Aloititko sä 6-vuotiaana päätty röökiin? Mäkin aloitin. Mä lopetin 9-vuotiaana. Oi joo, mä en ole vielä kuluttu. Hei, otetaanko Jumalan sanaa? Ootko psalmi 107 tämmönen meidän kaikkein? Onko se linnanjätkiä psalmi? Joo. Ja sitten mitään muuta lue, lukekaa sitä. Siitä löytyy hei. Ajattele, kun Jumala on aikoja alusta teijannut meidänkin. Niin, on täällä niin. On tämmöistä. He istuivat pimeydessä ja synkeydessä vangittuna kurjuuteen ja rautoihin, koska olivat niskoitelleet Jumalan käskyjä vastaan ja katsoneet halvaksi korkeavan neuvon. Hän masensi heidän sydämensä kärsimyksellä, he sortuivat eikä ollut auttajaa, mutta he hädässään huusivat Herraa, hän pelasti heidät heidän ahdistuksistaan. Aamen. Amen. Eikö ole valtava asia? On oikein. Tässä tapahtui se, että silläkin sä masennuit ja sortuna siellä Hämeenlinnan naisvankilassa ja muuta. Niinpä. Ja sitten sä pyysit, että Jeesus ja kääntyi kelkka. Niin. Ja miten on asiat ja elämä muuttunut, niin sekin on ihan... Mähän olin siis ihan varmaan jo 15-vuotiaana, että mä kuolen väkivaltaisesti ja mut ammutaan. Että se oli mulle ihan niin kuin selvä juttu jo. Ja sitten porukat kaikki, missä pyörin, niin oli niin kuin ihan selvää. Niin, ennuste oli tosi huono. No se oli... Mutta koko Suomen kansa kuuntelee tätä. Niin. Taimaassa ja USA kuunnellaan ja... Sä oot tänään terveenä täällä, joo. Onnellinen ihminen. Kyllä. Eikö se ole Jumalan ihme? Kyllä. No enemmän kuin lottovoitto. No, eikö ole tämmöinen äärelle vaan herra eteen? Ei, herran eteen ennemminkin. Onko sulla lapsia? Mulla on 5 lasta ja 9 lapsenlasta. Oho. No onnellinen iso äiti. Mitä tämä miettii sitten? No tosi iloisiahan mun lapset on mun puolesta. Ihan oikeasti on, ne on todella iloisia ollut. Koska kyllähän ne koko ajan... pelkäs mun puolesta, että mitä tapahtuu ja mitä mä teen kellekin ja mitä sattuu. Ja enkä mä sitä silloin käsittänyt. En mä käsittänyt sitäkään, että miksi mä en saa mun lapsen lapsia hoitoon. No hei, nythän mä sen ymmärrän, että kuka antaa kama päälle lapsen hoitoon, mutta silloin... Niin, ja se ajoi vaan syvemmälle katkeruuteen. Joo, mullakin kävi noin. Kävi vaan, joo. Joo, että mä suutuin, kun miksi mä saa. Rakastahan mä mun lapsia, mä niille pahaa teen. Joo, joo. Mutta kun ne katsoo koko yhteiskunnan. Mutta kuitenkin ne katsoo, että mä oon vaarallinen omille lapsille. Joo, näin ne ajattelee se linjan. No mutta niinhän se vähän onkin, että kato, jos niinku pitäisi kamapäälle luovuttaa joku pikkus kiri, niin onhan se totuus, että kamapää ei välttämättä ota kaikkea huomioon. Siinä voi sattua yhtään toista. Siinä oikeasti. Sattua. Okay. Niin nyt on ollut sitten niin kiva, kun saa olla lastenlasten kanssa. Sen takia hän ei kännyskään saa autolla ajaa. Reaktionopeudet sun muut kärsii. Kaikki on, Herra on korjannut paljon sun elämässäsi. On joo, todella paljon. Se, joka syvältä pelastuu, sanoo Raamattu, se rakastaa paljon. Onko sulla suuri rakkaus Jeesukseen tänä päivänä? On todella suuri. Ja joka päivä mä muistan olla kiitollinen. Joka päivä, kun mä menen töihin yöllä aamulla tai illalla, niin mä muistan kiittää. Kiitos Jeesus. Oliko sä käyttöaikoina töissä missään? No. Mitä luulet? Mitä luulet? No, mutsarina tai pienmiehen. Mä arvaan 2 kertaa. Et ollut. Mun toinen arvaus ei. Joo, ei. Ja siis nyt mä oon opiskellut. Mä valmistun maaliskuussa lähihoitajaksi ja opiskelin ammattiin. Ja 4 vuottahan mä oon tehnyt hoivakotikotitöitä. Ja sitä työtä riittää. Riittää, joo. Ja tässäkin on silleen, pastori sanoi aina, että se on...
Jumalan huumorin tajua, koska niin mä inhosin ennen vanhuksia niin paljon, että mä en suostunut menee samaa bussiin, missä oli vanhuksia. Okay. Ja tänä päivänä mä hoidan niitä ja mä rakastan niitä vanhuksia, että kyllä tämäkin nyt niinku... On se kumma juttu, kun tämmöistä tarinaa, että on kaikkien kuultavissa, että noi päättäjät tuolta Arkadian mäeltä, sä voisit yhden tarinan heille pysäyttää se niiden puhevirta ja sanoa, että Sari kertoo tänään teille jotain. Eikö? Niin. Ne istuisi kerrankin hiljaa miettiä. Mutta arvaa, mutta tiedätkö, se tekisi hyvää niille. Niin. Että se Jumalan todellisuus, sä oot suuri todistus Jumalan, että Jeesus elää. Niin ja kaikki muut, ketkä on tullut uskoon. Ja, niin mutta miten se, tämä maa pitäisi olla kristitty maa, niin kristillisen puolueen kannatus on 4% luokkaa. Ei uskovat ainakaan äänestä kristittyjä. Missä vika? No, sitä on vaikea sanoa. Niin. Mä en oikein tähän politiikkaan. Ehkä politiikka voi olla monelle uskovalle kuitenkin vähän semmoinen... No, tämä äänestäähän ne kuitenkin. Mutta äänestää kokoomusta. Kaikki. Niin, ne voi äänestää ihan mitä vaan. Mm. Tai jopa demareita. Kommareita. Niin. Mutta on kyllä mahtava juttu. Olisiko sulla mitään raamatun paikkaa, mikä sulle tulisi tässä mieleen? Nyt luettiin psalmiin 107. Mitä sä oot lukenut viimeksi tai semmoinen paikka? Uutta vai vanhaa testamenttia? Mä luen uutta testamenttia yleensä. Mä en ole mikään kauhean raamatun lukija. Mä luen joka päivä. Mitä mun velipoika sanoi. No. Mä sanoin, että mä tuon sulle uuden testamentin ja psalmit, niin se kysyi, että hän voi ottaa sen uuden testamentin, jos se on viime viikolla tehty, jos se on niin uusi. Okei, mutta onko mitään, mitä sä haluaisit tässä tuoda eteen? Onko tämä Johannes 3.16 ollut sulle? Joo, se on hyvä. Onko se sulle? Leviteet 3.16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Eli ns. Pienois evankelium. Ali, luepa Johannes 3.15. Että jokaisella, joka hänen uskoon, olisi iankaikkinen elämä. Eli nyt puhutaan iankaikkinen elämä. Sullekin ja meille kaikille on tapahtunut valtavia asioita. Me ollaan koettu, niin kuin, että välillä taivas maan päällä. Niin. Mutta meillä on vielä parempi edessä. Vielä ei tarvitse mennä sinne liekkeihin ja selleihin enää, vaan saadaan ihan kaksi. Mutta ei me vielä perillä ollut. No ei tietenkään. Meitä pelastetaan. Kyllä. Niin kuin Paavson sanoi. No, we are being saved. Yes. Niin. Meitä pelastetaan. Niin. Loppuun asti kilvotelkaa, eikö? Kyllä. Ja sitten kun ajaa partaan, niin voi sanoa, että being saved. Niin. Just niin. Kyllä. Oletko sä todistanut paljon ihmisille siellä? Mä en itseasiassa elämässä ainakaan todistanut mitään. Niin, mutta nyt no sä oot sä päässyt todistelemaan näille jengiläisille ja näille? No, en mä jengiläisille kyllä ole, mutta kyllä mä nyt joissain jutuissa on mukana ollut. Mä oon vähän pitänyt sellaista, että mä en hirveästi ole halunnut julkisuuteen. Tää juttu oli sellainen, että koska tää koskee vankeja ja se on mua lähellä mun sydäntä. Mä haluaisin itse tehdä naisvankien kanssa töitä. Se on niin kuin jotenkin ehkä jumala. Niin, että he kuulisivat tämän ja kyllä varmaan kuulevat. Kuulee. Ja näistä muuten tiedoksi kuulijoille, näistä tehdään DVD:t ja CD:t, mitkä lähetetään kaikkiin vankiloihin. Ja niitä saa tilata täältä deiltä, niitä saa vankilapastoreille, mä järkään. Eli ihan vaikka oot rundissa ja siellä, mihin vaan saat sitten DVD:t, CD:t, niin saa kuulla. Niin. Rundi ei saa DVD:t. No ei mitään, mutta kuitenkin, että sinne mihin ei mitään saa, niin sinne sitten. Tehdään tämmöinen palvelu. Se kato, mitä mä oon kuullut, niin tästä ei ole kauankaan, kun mä kävin tapaamassa mun kaveria, niin kato niin niissä talon seinä. Radioissa, niin se ei välttämättä ole Dave viritettynä ollenkaan. Joo, se pitäisi pyytää. Pitäisi katsoa siitä Aalola-leiriltä ne taajuudet ja virittää omat laitteet siihen. Sitten kato, kun siellä ei pääse niin kuin tiedät YouTubeen sun muuta, niin kaikissa ei aina kuulu toi. Että. Kyllä. Sä haluaisit kauniin hengellisen kappaleen. Mikäs se oli se biisi? Älä pelkää. Enää ei tarvitse pelätä. Älä pelkää. Niin. Kenen sä esittämässä muistit? Onko se ton Exit? Exit. Niin. Se on vanha. Vanha, se on vanha, joo. Mentäisikö me sinne sitten ja jatkettaisiin sitten kohta seuraavalla jaksolla? No otetaan Exitia ja älä pelkää, älä käännä mulle selkää. Amen. Amen. X-Criminals. Näin on Älä pelkää kuunneltu. Tervetuloa takaisin.
kanava on Radio Day, ohjelman nimi on Ex-Criminals, minä olen Lauri Johansson. Ja minä olen Ali Niemelä. Ja Sari Karola meillä oli täällä lähihoitaja Väksystä ja Lahdesta. Kyllä. Mites sä puhuit tuossa Cancunista jotain, sä oot ollut sielläkin duunissa ja vähän todistanutkin siellä ja näin, kerropas vähän niistä. No joo, se Cancunin juttu oli kanssa aika uskomaton, koska viikko sen jälkeen kun mä tulin uskoon, niin meidän Väksyn helluntaiseurakunnan pastori oli jossain pastoripäivillä Turussa missä lie. Mm. Ja tapasi siellä sitten tämän Cancunin toimitusjohtajan ja työntekijöitä. Ja meidän pastori alkoi sitten puhumaan mun tilanteesta, ja että voisiko mä sinne ottaa. No ottihan ne mut sinne, mutta sitten tulikin, että kukas sen maksaa, kun en saanut tietenkään mitään maksusitoumusta, että mä oon niin toivoton tapaus, että mulle mitään makseta. Ja no meidän seurakunta keräsi sitten rahaa mulle, että pääsin sinne, ja mä olin 10 kuukautta Cancunilla. Uh-huh. Että niin mä siellä ollessa jo itse asiassa mä olin 2 kuukautta vaan kuntoutuksesta, kun mä läksin sitten sieltä jo töihin hoivakotiin niin kuin työkokeiluna vanhusten pariin. Joo, ja siellä mä olin sen 10 kuukautta ja tulin Väksyyn. Ja sain työpaikan sitten Attendolta. Ja johtaja tiesi mun taustat, mutta sanoi kumminkin näin, että hän haluaa antaa mahdollisuuden. Ja antoikin mahdollisuuden ja sitä kautta opiskelin lähihoitajaksi. Nyt mä käyn vapaa viikonloppuisin, kun mulla on, tai jos mulla on vapaata. Nyt olin kesäloman, olin Cancunilla vapaaehtoistyönä tekemässä siellä. Ja nyt Saarijärvellä on uusi Cancunin, että siunausta sinne. Ja siunausta erityisesti. Linnasta sinne suoraan, eikö? Joo, se on Rautasaaren Veska ja Sake. Pihla ja Sake. Niin, sinne kanssa. Oliko hyvä paikka Cancunin? Oli ehdottomasti hyvä paikka. No niin, suositeltava. Joo, ja rukouspyyntönä onkin, että naisvangillekin tulisi oma Cancun. Niin, ja se kanhan, eikö se tule kristillinen alkoholi ja narkomaanityö? Joo. Mutta Jumalan ihme, saa tehdä työtä ja kukaan ei näyleen katse sinua. Kerro jotain tästä. No joo, se on mukava kulkea tuolla nyt, kun porukka tulee hymyille vastaan, ne juttelee, ne ja kertoo jopa omia murheitaakin mulle ja jotkut jopa haluaa tulla uskoon ja tulee sellaisia yhteydenottoja, että rukoile mun puolesta ja kaikki tämmöisiä. Niin kyllä se on ollut sellaista jes-fiilistä koko ajan. Juste iloa ja riimaa. Joo. Toki on huonoakin päiviä, että välillä tulee niitä, että meinaa menneisyys vähän törkkiä istuskella joku kaveri tuossa, mutta kyllä niistä aina selvii, kun huutaa vaan Jumalaa, niin kyllä ne käy kartta. Onko vetohalut jo historiaa? Ne on ihan historiaa. Niitä ei ole tullut niin kuin kertaakaan. Kiitos Herralle siitä, että ei ole tullut. Mennään aina puhutaan vetohaluista, mutta kun mä olen sitä mieltä, että kun ei puhuta korkeammasta voimasta, vaan Jeesuksesta, niin kyllä ne haluttiin jäädä. Joo, poika tekee vapaaksi. Kalatalaiskirjassa lukee, että vanha liha pitää naulita haluineen ja himoineen. Ristille, joo. Joo. Ja ei ole kukaan pystynyt sitä estämään. Raamattuhan sanoo, minkä Jeesus avaa, sitä ei kukaan suli. Niin. Ja sä pääsit töihin ja saat tehdä työtä. Joo. Vaikka on taustatti, niin kukaan ei rupea runkuttaa vastaan siinä asiassa. Ei joo, ja sitten se onkin silleen, että vähän välillä ihmetyttää, kun Väksy, pieni kylä ja kaikki tuntee, niin no siellä työpaikallakin, kyllä ne toki tietää mun menneisyyden, mutta ei siellä ole kukaan mitään, että päinvastoin nyt mä ruvettiin pyytää, että voisinko mä pitää vainajille muistohetkiä, kun meiltä kuolee, että niin kuin, että vanhukset olisi siinä mukana, että ei meillä ole täällä ketään muuta, niin voisitko sä ruveta pitää? Mä et tottahan toki, että. Siin kohtaa ainakin yksi tyytyväinen asiakas aina. No niin, kyllä. Joo, sulla on käynyt vähän niin kuin se meni sinne vastapäätä sinne keräselaisten alueelle ja siellä se riivattu oli. Ja kohtasi Jeesuksen niin täydessä ymmärryksessä. Joka ei pysynyt niissä kahleissakaan. Joo, kahleissa. Ei sitä pystynyt mikään sitomaan. Ja jengi pelkäsi, eikä sitä kautta voinut edes kävellä. Tänä päivänä Väksyn kautta voi tulla, eikö? Joo, voi tulla. Ja Karola ei enää laita siellä. Kanava on auki. Joo, tänä päivänä siellä on Jeesuksen kohtanut Karola. Ja mene ja kerro.
eikö? Joo, ja kyllä ihan oikeasti. Kyllä mä Lahdessa, kun mä oon käynyt siellä Jelpisvälillä ja sitten siellä Etsikossa, missä on näitä huumenuoria ja muita, ja toki siellä on vanhan liiton tuttujakin ihmisiä, niin kyllä nekin on ollut, että ei jes, mitä sulla on tapahtunut, että mäkin haluun. Mä sanon, just toi mäkin haluun. Mä sanon, että se on pikku juttu. Ennen haluttiin kamaa, rahaa ja kaikkea muuta. Niin. Nyt se meissä, mikä on. Niin. Ne haluaa se Jeesuksen. Se on se besti tuveissa. Niin, niin, no niin. Ja se ei maksa mitään. Ei. Niin. Se on täytetty. Se on ilmasto. Joo. Maailman paras asia, mikä ei maksa mitään. Joo, mutta eipä se tunnu kelpaavan tälle kanssa. Ei se kaikille kelpaa. Jooga, salatieteitä, no höpö höpöä. Eikö? Eihän ole mitään apua niistä. Ei todellakaan. Roska. Niin. Ali, mä oon seurannut noita pokkareiden ja kirjojen myyntiä sattuneesta syystä nyt tänä vuonna. Niin. Niin arvaa, mikä oli elokuussa tietokirjojen kaksi myydyintä kirjaa. Joo, tämä on okkultistikirja. Antti Tuiskun Joku elä luovuta oli eka. Eli peto. Antti Tuiskun Menestykirja oli ekana. Joo. Ja toisena oli Tarot kortit ja tarot opat. Joo, eli Suomen kansa hengellinen niin, tuota niin vääristyneistä niin lähteistä. Niin. Tarotista ajatellaan. Lähteistä niin haeta, ajattele. Niinpä. Kirjoita sinä kirja, tai sinusta. Niin se saisi nousta ykköseksi tietokirjasta Laten kanssa siellä ootteessa. Siitä on ollut puhetta, mutta mulla ei ole oikein taito. Mutta nythän on kaikista näistä miesvankiksi ja kynnelle kykeneen on kirjoittanut. Joo. Ja Imula pukkaa vissiin jo kolmatta kirjaa. Ja niin, mutta naiset ei ole vielä. No Romano oli sekin. Malmin, niin, niin, joo, häntä. Malmin nainen. Se Romano. Mari. Joo, joo. Ja sitten nyt tuosta tulee, tuosta Anderssonin leskestä tulee kai joku opus. Niin. Niin satusta. Ja Lususta. Niin. Lususta kevät tulee helmikuussa. Ja. Lusuna teillä on nainen. Joo. Ollaan tarkkoja. Ei tietenkään, joo. Joo. Mitäs me puhuttiin vähän, että sulla on ihmeitä, on elämä ollut täynnä? Niin. Kerropa jotain semmoista oikein ihmeellistä. Mekin odotetaan täällä. Oho. No. Onko ollut semmoinen joku, mitä sä et huomannut etukäteen tai niin kuin, että joku menikin eri tavalla? Tai meni sellainen, kun olit toivonut, mutta et ollut, et olisi millään uskonut tai joku tämmöinen. Onko, tuleeko mieleen joku positiivinen yllätys, mitä sulla on käynyt? No varmaan tämä töihin pääsy oli yksi semmoinen no koulu. Töihin pääsy nyt tietenkin oli yksi. No. Ja sitten ennen kaikki se, että mä pääsin kouluun. Niin, minä niin, tarkkislainen kouluun. Niin, niin. Kyllähän sekin oli jo sellainen. Oliko vaikea opiskella? Pitikö vaan rukoilla opiskella? Ei, täytyy en kehu itseäni, mutta se oli yllättävän helppo. Oliko sulla päätötodistus yläasteelta? Oli tarkkikselta. Joo, joo. Niin tarkkikselta, joo. Et, tämä on kyllä kova juttu. Et kyllähän se oli jo. Mm. Ja sitten lääkelaskut meni oikein kerran, olet saanut paperit. No vaikeita. Mutta sulla on ollut helppo grammaa 1000 miljoonaa. Niin, sä tiedetään. Niin. Siellä on punnattu, eikö? Oli, muistelitko vanhoja vaaka-aikoja? No, täytyy sanoa, että tuosta, että vähän tuli kyllä. Niin, lääkelaskut oli helppoja. Joo, ja ehkä sitten. Lallihan tiesko oli 100 grammaa, haki vintiltä lisää kilon siitä ja pilkko, eikö? Ja melto oli joukkoon. Ja tietysti oli helppo niin mielenterveys ja päihde. Niin. Mutta kyllähän se sellainen ihme on. Ja nyt mä kannustetaan opiskelemaan lisää. Että kyllä sitäkin niin kuin Lääksy lääkäri. Sairaanhoitaja. Mä oon nyt ajatellut kyllä ihan tällaista mielenterveys- ja päihde-erikoistutkintoa. Että. Ja motivaatio riittää. Joo. Pidät se kynttilää vakaalla yhtään? Eikö odottaako joku edes? Ei. Ei sulle voi kukaan sanoa. Joo, kyllä. Niin, olisiko jotain ihmeitä vielä? Näitä kiinnostaa aina kuunnella, kun Jumala tekee ihmeellisiä asioita. Lapsien kanssa välit korjaantunut, eikö se aina iso? No se on iso asia ainakin, todella. Eikö tykkäskö ne ennen susta ollenkaan? Oliko se tekojen tähden, pidettiinkö sinua, että älä äiti tule tänne? No, kyllä mä luulen, kyllä mä yhteyttä pidin niin kuin kummin jollain tapaa. Mun äiti kuitenkin. Joo. Mutta mut en mä tiedä, miten se nyt sitten sanoisi. Kyllä ne vaan enemmän varmaan oli huolissaan musta kuin se, että. Kävi se linnassa jo katsoa lapset? Kävi. Joo, kävi. Kyllä kävi. Kerros mulle semmoinen, mä olen kiinnostunut, kun miesten puolella niin kuin pedarit ja raiskarit ja tämmöiset tietenkin, niin
kun naisvankeikin on semmoisia, mitkä on tehnyt niin omille lapsille ja tämmöisille pahaa. Ne ei varmaan oikein menesty siellä muiden seassa, etteikö ne ole aika alintakastia siellä. Mä en tiedä, miten siellä on uusi suku. Niin, mutta ennen vanhaa. No ennen vanhaa kyllä ei samoilla kerroksilla ollut, että on kyllä ihan selvä. Mutta ajattele sitä tilannetta, että siihenkin pimeyteen voi Jeesus auttaa, että joku nainen esimerkiksi on surmannut vaikka oman lapsensa ja sitten joutuu tuonne noin ja joutuu elämään jossain suljetulla ja muuta. Ja niin ei, se on aikamoinen umpikuja semmoinenkin. Ja niin. Että kun sama armo kuitenkin kuuluu kaikille, niin... Mutta toisaalta mä en kyllä yhtään, ainakaan ei ole tullut julkisuuteen tiedä, että yksikään petosmies tai pedari olisi tehnyt parannuksen. En mä näkyy. Niin, että se on jotenkin vaikea alue. Niin, se seksuaalisuus ja roomat on varmaan tosi tämmöisiä. Niin tarvitsisi pitkää sieluhoitoa prosessia. Joo. Tanskassa muistaakseni niitä jos uusia, niin ei pääse ehdolliseen ennen kuin se astuu kemialliseen kastraatioon. Kyllä. Ne on pahoja juttuja. Miten sulla meni muuten se lusiminen? Miten se linnassa pärjäsi tietysti hyvin? No, tosi hyvin. Sulla oli kaikki, mitä tarvitaan. Kaikki. Ella oli viereisessä sellissä. Joo. Tossahan mä ajan aina ajan teen vanhan päämään oikein. Tuossa on Hämeenlinnassa ja näkyy siihen moottoritielle se niin. Vanha talo. Joo, siis hyvin. Ei mulla ollut ikinä mitään ongelmia. Kyllä mäkin niin kuin olin se... Kuka sanoi mitä tää? No niin, uskokaa Jeesukseen. Nyt tulee tiukka sana, eikö? Joo. Tytöt, uskokaa Jeesukseen. Oliko se jo vapaana, kun tulit uskoon vai vanki? Siis vapaana olin jo. Joo. Mutta sulla on ehdoallasta vähän päällä. Oliko pitkää valvonta vielä? Mulla loppui valvonta joskus 2014 kanssa. Joo, että sulla ei ollut enää. Joo, ja siis kato, sit mä kävin siinä välissä, olin jo korvaushoidossakin. Olin sellaisissa siinä pitkässä vierotuksessa. Pääsin eroon niin kuin supusta, mutta sitten, ja pääsin tupakastakin. Sitten rupesin pössyttelemään kumminkin vähän, pääs pilveen. Sitten mä huomasinkin olevani taas jo pilikuviossa. Mä tuossa kuulin mun yksi tuttuni kouluikäinen oli kans alkanut polttelee tupakkaa ensin, sit vähän möyhäisen sekaa ja nyt jo kuulemma vetää piriä, että kyllä se porttiteoria vaan yleensä niin kuin menee niin, että kun puhutaan tästä, että pitäisikö vapauttaa, niin mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että ei. No. Ei se ainakaan vähennä haittoja yhtään. Ei pidä, mulla on perheessä... poika, siis tämä mun nuorimmainen, joka aloitti pössyttelemällä ja nyt on sitten jo vaikeuksissa. Oli sun kanssa naarallakin mun samaan aikaan. Okay. Että, niin. Se menee tietty porukka varmaan nopeasti addiktoitu. Ja jos yhteiskunta antaa vielä tavallaan sellaisen viesti, että ihan sama, että antaa palaa, niin en mä tiedä sitten. Kyllä se vaan menee siihen, että ensin sitten poltetaan pilveen, se on niin siistiä, nice, kivaa, tulee hyvät fiilikset. Mutta sitten se fiilis ei enää riitäkään, ruvetaan hakemaan isompaa fiilistä. Kokeillaan vähän piriä. Niin. Ja sitten ollaankin koukussa. Niin. Piriin nimittäin moni jää ihan ekalla kerralla. Joo. Nimimerkillä niin täällä itse. Niin. Käsi ylös. Rakastuin siihen, niin kun tiesi, että nyt muuttuu mun maailma. Vähän niin kuin uskoin tulo väärällä. Ali, minkä takia noissa kansainvälisissä moottoripyöräkehoissa on no needle rule. Eli ei saa käyttää neuloa. Just se on vielä pahempi. Just sen takia, kun se mäntä on pohjassa, niin saat saman tien koulussa. On se kova juttu. Susta tulee epävarma kaveri niin sit, siihen kuvioon. Niin ja sit susta tulee, niin kuin, sä et ole luotettava enää sen jälkeen, koska sit se kama vie sua. Mutta kiitos Jumalalle tänään saada olla kaikki tässä studiossa. Niin, no niin. Jeesus on syvistä vesistä vetänyt meitä. Vaikka samasta tasosta pelastetaan syntinen, saa Jumalan armon. Mutta näin inhimillisesti voidaan sanoa, että aika kova kaivo sullakin ollut. Kyllä, ja en mä itse enää uskonut, tiedätkö, mihinkään. Se oli jotenkin, niin kuin, että joku vetää kurannan päähän tai... Onko sulla äiti tai mummo tai joku tämmöinen rukoilu sun puolesta? Tiedätkö? Itse asiassa ei. Mulla oli hyvin niin kuin huonot välit äitiin, mutta mä sain kuulla sitten, kun mä menin Vääksyn helluntaiseurakuntaan,
Että siellä on ollut yksi ihminen, kuka on rukoillut mun puolesta lapsesta asti. No niin, no niin. Ja mä tiesin, heti, kenestä oli kysymyskin jopa. Mm. Ja sitten hän on mulle nyt tosi läheinen ihminen, niin 96-vuotias muuten nyt. Mm. Mä ihan sanoin, että lapsesta asti on rukoillut mun puolesta. Ja voi että se mummo on ollut iloinen. No varmaan. Joo, Latella oli sama juttu esirukoilusta lasta, niin kuin kävi sanoa Vilneri sulle siellä Riksun bunkkerissa. Samoin mulle Esa, kun mä soitin kirjapainoon, sanoi Alimaan 17 vuotta rukoillut sun puolesta yö ja päivä. Ja tietysti öisin, koska silloinhan Pirinistä niin liikkuu. Se kysyikin, mä sanoin, että joutuiko öisin rukoon? Sanoi joo. Mä sanoin, että voin paljastaa, että silloin ollaan liikenteessä. Se on vähän niin kuin... joo, niin häiritsee, että joutuu yöllä herraillaan rukoilemaan. Tämmöisiä päivävuorolaisten kanssa pääsee vähemmälle, jos herran laskee sydämme. Sama niin kuin noilla lätkäpelaajilla, kato ketjukaverilla, kun jutin, niin Leijonen numero jäädytettiin Tampereella, me oltiin Prodigaa katsomassa, niin se puheessa sanoi, kato Janne Ojaselle, että vaikka mut herätettäisiin 3 aika yöllä, niin mä tiedän Janne, missä sä meet. Se kuvio oli semmoinen, että Janne meni eellä laitaa pitkin, laitahyökkäjä, jätti kato pienen rystyläisen taakse ja Juti tuli takaa elämässä. Joo. Tämä on Jarkko Heilatti. Jutille nyt terveisiä, nyt sitä yhteyttä ja tuu tänne ohjelmaan. Tänne rohkeasti vaan. Siihen vastaa viesteihin, mä vähän ihmetyttää. Ja Kummolalle kanssa terve. Niin. Tervetuloa, rautakansleri. Mm. Onneksi hän tunnustaa. Kale vähän ei lupaile, mutta Jutista nyt ei kuulunut vähän aikaa. Joo. Ja sanohan se Kale, että se on kuunnellut tätä ohjelmaa. Joo, kyllä mä ainakin sain kanssa viestiä, että kuunnellaan. Ja mun tulolla tänne, kun tää vähän levisi tietenkin yllätys, että mä oon tulos tänne. Niin. Niin jopa tämä iltatähti poikani eilen, kun läksin yövuoroon, niin siitä kuuntelin, kun menin hiljaa siitä sen huoneen oven, niin Radio Day oli siellä soi. Niin se oli ja voin uskoa. Joko mun äiti? Joko mun mamma on täällä? Ei, vaan siis se kuunteli, niin kyllä se tiesi, ettei se tuu heti sieltä. Että silki oli jo sellainen. Alillahan sitten WhatsAppit, niin laitat sitten. Joo. Kyllä. Joo. Nythän meillä on lopussa sitten tämä on ollut tosi kiva kuulla se tarinaa ja Jumala siunatkoon kaikki kuulijoita. Ja tätä voi muuten tilata YouTube-kanavalla noin 100 vanhaa, alkaa olemaan siellä plakkarissa. Että käykää katsoa ne vanhat ja tilatkaa kanava. No mites onko sulla mitään lempinimeä tuolla, kun sä kaduilla pyörit? Joku Vääksyn kauhu tai mikä tämmöinen? Oliko? Latehan. Haluatteko te kuulla sen? Joo, kerro. Lasritsä kysynyt. Mikä? Risa. Risa? Niin. Tuolla on Tampereella semmoinen kuin Riasa. Joo. Ei. Yksi Joni, se on, tiedätkö sä Riasa? Tiedän. Kamatutka. Joo. Kamatutka. Kamatutkalle terveisiä. Eikö se? Kato, se haistaa, niin kuin, tiedätkö, kun hai kuulee tonnikalan sydämellä nyt 2 kilon päähän, niin uskon. Riasa haistaa. Kato, kaikki yli gramman piilu. Joo. Okei. Okay. Joo, se Risa on siis suorakäännös Sarista. Niin kuin ai toisinpäin. Joo, mutta se on niin kuin, nytkin tuli yksi lahtelainen tumma tuli uskoa, niin se oli meidän pastori, joka kysynyt, että niin mitäs sille Risalle kuuluu? Niin. Meidän pastori oli, mikä ihme Risa? Mutta joo, tänään jokainen kuulija siellä. Eikö, Sarvi, sanot sinne, että kädet ristiin, eikö? Kädet ristiin, jokainen kuuluu. No niin, siinä tuli vanhemman rouvan kongilta käsky tytöille, eikö? Joo. Okei, täällä sanotaan näin, että hebrealaiskirja 7.25, jonka tähden hän, eli Jeesus, voi myös täydellisesti pelastaa, jotka tulevat hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestaan. Eli Jeesuksen kautta meillä on pääsy tavallisen isän tykö, ja Jeesuksen veri on se, mikä puhdistaa meidät synnistä, eli se veren evankeliumi ja se tänään tärkeä. Ja nyt se, mikä armo on meille tullut, niin se on kuulijalle, nyt älä aikaile, vaan ota vastaan, rukoile perässä. Jeesus, tahdon tänään syntyä uudesti ylhäältä, tahdon, että mun elämä muuttuu täydellisesti, tee minut täysin vapaaksi kaikesta vanhasta, niin kuin Sari tänään on todistanut, että kaikki vanha jäi. Ja hän, Jeesus, sä teet uudeksi luomukseksi. Kiitos, Jeesus, saan tänään jättää elämäni sinulle ja anna anteeksi syntini. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän mun perässä, saan Jeesuksen nimessä Jeesuksen verreksi julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat kokea rakkauden, vapauden ja ilo. Lue Raamattua, etsi pyhä yhteys seurakunta ja pysy Kristuksessa ja sanassa. Aamen. Onko Latella ja Sarilla vielä loppu? Mene, äläkä enää syntiä tee.
Aamen. Aamen. Olkaa siunattuja kaikki. Aamen. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.